No, psykoterapiassa on monia eri suuntauksia. Ja se voi tuntua hyvin hämmentävältä hänestä, joka etsii itselleen terapeuttista apua. Tärkeintähän tosiaan on se yhteys terapeuttiin ja sen parantava vaikutus parisuhteeseen. Mutta kerron kuitenkin hiukan näistä erilaisista terapiasuuntauksista. Yksi on esimerkiksi ratkaisukeskeinen psykoterapia. Se on ehkä käytännönläheinen, terapiamuoto. Siinä tarkastellaan parin tai yksilön voimavaroja, mitä hänellä on itsellään käytössä, mitä, hän voisi, mitä vahvuuksia hän voisi itse käyttää, tai tämä pari voisi keskenään käyttää tämän ongelman voittamiseksi. Ratkaisu keskeisessä menetelmässä myöskin todella Pureudutaan siihen ongelman ratkaisun menetelmään, parin omin keinoin. ja Olen itsekin nähnyt parien itse ratkaisevan ongelmiaan tässä terapiamuodossa. Se on myöskin lyhyempää kuin monet muut terapiamuodot ja, ja toimii, toimii hyvin, hyvin monille. Ei, ei se ole kaikille riittävää, mutta monille se toimii erittäin hyvin.